Suomen motoristit ry:n jäsenkerhot järjestävät Huomaa motoristi liikenteessä -teemapäivän lauantaina. Raision tapahtumaa järjestävän St. Martins MC-klubin puheenjohtaja Otto Pekkasen mukaan autoilijat yllättyvät joka kevät moottoripyörien tulosta liikenteeseen. Kun moottoripyörät ilmestyy katukuvaan, niin se vähän tuntuu niin sanotusti yllättävän autoilijat, että täällähän niitä jo liikkuu. Että on ihan selkeä, ei niitä yksinkertaisesti vaan havaita tuolla. Et siitä on ikävä kyllä jo muutama karmea todistus saatu tämän viikon aikana jo huomata. Että ennakointia ja tarkkaavaisuutta vaaditaan molemmin puolin ja varmaan ennen kaikkea se on siellä moottoripyörän selässä oltava todella valppaana, koska siellä ei voi luottaa liikaa siihen, että muut huomaisivat. Ei, siihen ei voi ihan täysin luottaa ja kaikki sen tietää, että mennään sääntöjen mukaan tai ei, niin moottoripyörän kanssa on aina vähän heikommilla kuin auton kanssa, että siinä sattuu aina. Nyt lauantaissa tempauksessa, niin millä tavalla nyt koitetaan ihmisiä sitten herätellä? Meillä on ihan lähinnä sitä, että on tämmöinen tapahtuma, että jos se toivotaan, että se itsessään herättää ihmisiä siihen, että niitä on täällä. Ja sitten meillä on siellä vähän havainnointia myös, että meillä on kuorma-auto siihen, minkä peilien katveeseen ja A-pilarien peitteeseen niin laitetaan moottoripyöriä. Siellä voi niinku sen kuorma-auton hytistä käsin käydä katsomassa, että kuinka paljon se häviää. Sekä motoristit että autoilijat molemmat olisi suotava, että kiipeää sinne katsomaan. Että motoristit voisivat käydä vilkaisemassa kuorma-auton, henkilöauton rinnalla ja lähestyttäessä, että kuinka hyvin se sinne jää piiloon tosiaan. Että se havainnointi on myös vaikeaa. Eli ihan käytännön kautta kokeillen. Kyllä, käytännön tasolta lähdetään tähän. Että se on kaikkein paras, kun sen pystyy itse toteamaan. Se, että vaikka joku kuin kertoo, niin se on usein huomattu, että kun sen asian näyttää, niin se on paljon tehokkaampaa. St. Martins MC-klubin puheenjohtaja Otto Pekkanen, paikan päällä on tietysti viranomaistahot myöskin kertomassa sitten oman asiansa. Kyllä, että meillä on Raision pelastuslaitokselta, meillä on väkeä siellä, he ovat tietenkin hälytysvalmiudessa siellä. Ja sitten 14-16 välisenä aikana niin poliisin pitäisi olla paikan päällä ja toivottavasti on myös moottoripyöräpoliisi, millä on varmaan enemmän myös aiheesta kerrottavaa. Sekä STR-väki on lupautunut paikalle tulemaan. Moottoripyörät ovat näyttäviä ja varmasti moni tulee myös niitä nähdäkseen paikan päälle. Kuinka paljon on kerhonväkeä tulossa paikan päälle pyöriensä kanssa esittäytymään? Kyllä meillä on meidän kerhossa tavoite saada semmoinen 10-15 pyörää ja sen verran meihin ollaan niinku muista porukoista oltu yhteyksissä, että siellä niinku intoa tuntuu olevan, että uskoisin, että siellä tulee myös vierailemaan aika paljon moottoripyöriä tapahtumassa. Niitä tulee siellä tulemaan ja menemään hyvinkin paljon. Minkälaista kalustoa teidän kerhosta löytyy? Meillä on aivan laidasta laitaan. Meillä on näitä Hondan Goldwing, näitä matkamoottoripyöriä jonkun verran. Sitten on custom-pyöriä, enemmän tai vähemmän rakennettuja jonkun verran. Ja sitten on näitä muovisia perus niin sanottuja kyykkypyöriä löytyy ja on vähän maastomallin moottoripyörää ja aivan laidasta laitaan. Raision Huomaa motoristi liikenteessä -tapahtuma järjestetään Varppeen aukiolla 10-4 lauantaina. Paikan päällä on tarjolla myös moottoripyöräajelutusta.